You have entered the Chronic's rabbit hole, and Petra, thank you so much for your buy me an energy drink request. You have brought some special Taria down the rabbit hole today, and today we are watching the cooking video with Hansin matkassa. I'm so excited to have this coming down the rabbit hole. We love Taria. We love anything to do with Taria. She's cooking now. We're gonna go see. Petra, I'm so excited to have something new coming down the rabbit hole, a little bit special, because we have seen Taria cook before on Steven Seagal's. That's true. Which was really fun, and it was really fun watching her correct everyone because they weren't doing it correctly, and that made me very happy. And I'm so excited to have a actual cooking show come down the rabbit hole with Hansin matkassa, and to see how his interaction and what kind of goes on with him and Taria today. This is going to be a really fun experience, and I hope you guys are as excited to be here with us as we experience this for the very first time. If you want to, I would really love if you would give us a like if you like this video. Comment down below what some of your favorite non-musical interactions with Taria are that are on YouTube. If she's been on cooking shows, talk shows like Steven Seagal's or here with Hansin matkassa, then let us know and hit that subscribe so you always get a notification when we have another video coming down the rabbit hole. Chronic's Winter Storm, we do a lot of amazing Taria videos. This one is probably the most unique for us. We've done interviews, we've done concerts, we've done individual songs, but now this is something to show her other side, which we love about her. And Petra, thank you so much for giving this to us so everyone can experience different things with Taria. So without further ado, this is the video. The video. Buenos dias. Mä olen käynyt tämän maailman Let's do it again to us. Buenos dias. No, it still hates us. Yeah, they take it all the way out, plug it all the way in. There we go. Now we're good. Luona aikaisemminkin, Okay. mutta Buenos dias. Mä olen käynyt tämän maailmantähden luona aikaisemminkin, mutta Argentiinassa. They've seen each other Nyt pääsen before. tutustumaan Tarja Turusen elämään Wow, look at all those awards. Look at Naomi. Oh, she's so sweet. That's so and sweet. she's cooking. Aw. That's just cooking. Well, because now we've seen Naomi singing in Rudolph the Red-Nosed Reindeer, Yeah. and now we're seeing her cooking. She's becoming her own little, like, superstar. She really is. Like, watch out, world. Watch out. Especially Because- seeing her in that Instagram live and feel the spunk. all the spunk. Naomi's coming. She's coming. She's coming. But like, look at also all of these award. Oh, isn't going to show us. But so many awards that she has on that wall, just because totally. she is a superstar who has been around everywhere. So this is so exciting. Argentiinassa. A Nyt pääsen smile. tutustumaan Tarja Turusen elämään Funny. Espanjassa. Täällä törmäilee tänään useampikin ruokakulttuuri, kun Andalusiassa espanjalainen keittiö on ottanut paljon arabivaikutteita etelänaapurista. Oh yeah. Afrikka itse asiassa tuossa Some Arabian suunnassa ja influence. tarkkaan katsoen, niin saattaa ehkä ainakin kuvitella näkevänsä se. Tarjan lempiravintola on välimerellinen libanonilainen. Kiinnostavaa nähdä, että minkälainen illallinen tästä oikein tulee. Tervetuloa mun ja Tarjan matkaan. Oh, this is exciting. This is so exciting. And Petra, you let us know, like, the first 5 minutes we kind of get introduced to this guy himself, and that's actually exciting for us. We want to know who she's interacting with, Yeah. right? Who Hansin is. Yeah. That was a cool intro. Oh, beautiful. Espanjassa on aina pakko aloittaa. There's no subtitles. But we got him up, hon. But they're not showing up. Okay. And he's speaking. Maybe they just don't have it, because I do have it set up, honey. Okay. Here we go. Ainakin yksi aamu tällä suklaisella, ihanalla kaloripommiklassikolla, churrolla. Churrotaikina tehdään siis käytännössä vähän niin kuin tuulihatut. Siinä on jauhoja, kananmunia, maitoa ja sitten siihen periaatteessa tuulihattuihin laitetaan voita, en tiedä laittaako nää. Ja sitten nää uppopaistetaan. Näitä saa tosiaan niin joko Help us tällaisena out here, people. niin kuin What if we turn the paistettuna subtitles tai off because he sitten has other tämmöisen subtitles on paksun the video? suklaan tai kaakaon kastikkeen kanssa.
Eli tää on tosi rasvanen. Joku voisi sanoa suorastaan epäterveellinen. Maybe he's giving just some background of what he's gonna do with Tarja, what he churrat eats. ovat alkujaan paimenten kehittämät, koska se on leivonnainen, jonka valmistukseen ei todellakaan tarvita uunia. Andalusia, jossa nyt ollaan, sijaitsee aivan Espanjan etelärannikolla. Täällä on suomalaiselle matkaajalle monta tuttua lomakohdetta. Fuengirollasta, eli Fugesta, Marbella. How nervous are you, honey? Eteläkäydestä löytyy upea historiallinen Gibraltar. Ruokamarketit pursuavat tuoreita hedelmiä ja espanjalaisia herkkuja. Ja mä aionkin ottaa tästä mahiksesta nyt kaiken irti ja tehdä pienen turistikierroksen ennen kuin Tarjan kanssa nähdään. Tultiin tällaiselle pienelle aukiolle, missä lapset huutaa nimaan. It's just we're pretty sure it does have some subtitles. Well, Like it says English and Spanish, but there's none in here. but if you look, there are some. So this is the most that's going to come out for us. We were assuming we're going to be able to follow the whole time, but I promise you, honey, it is on. Give me 2 seconds. Lenteleesti ja löytyi tämmönen pieni kioski, missä kaveri I know, kastanjoita ja granaattiomenoita, jotka itse asiassa nyt parhaimmillaan. Tässä näyttäisi olevan tämmönen tavallaan osittainen erikoismyymälä. Tässä nyt esimerkiksi on veikkasin itse tehtyjä So oliiveja, erilaisia juustoja. Have some hope, Tässä honey. erilaisia Maybe when makkaroita, Tarja comes, it'll all be there. yliyksiä ja kaiken I näköistä. have hope. Hei! Sain te. Siis tässä on possun kylkeä, mikä on kuivattu ja what's friteerattu. that? Gracias. I'm not Muchas sure. gracias. No niin, maisteta. It's a meat of some kind, like a candied. And hey, maybe this is what Petra was mentioning when she said the first 5 minutes Mä en tiedä, is. miten näitä käytetään. Onko tää you niin know. Learning tämmönen about snack? Sä him. haluat meille naurataan varmaan tuolla jossain. So Mä en oo koskaan we'll wait törmännyt the siihen. 5 minutes Sä to voit see if käyttää he jossain saw it after that. Nyt ehkä From the, vähän we can hiomista kind mun of pick mielestä. up the gist of what he's talking about this area, having lots of fresh ingredients, having lots of, you know, Päätin, unique että Välimeri saa flavors, seuraavaksi Probably. huuhtoa street food and stuff, so I don't know. Tässä kehutussa paikallisessa ravintolassa tarjotaan pelkästään mereneläviä. Ravintolan erikoisuus on mustekala-salaatti, jota mä todellakin haluan maistaa. Tää näyttää kyllä tosi hyvältä itse asiassa. It's a Kaveri seafood kertoi myös salad. tämän Oh, yksinkertaisen salaatin reseptin. Eli tässä on keitettyä mustekalaa, sitruunamehua, We love oliiviöljyä, seafood. fat salt, eli ihan suolaa. Sitten on vähän lehtipersiliä ja sipulia. Siinä se. Yksinkertainen on kaunista, vähän niin kuin meikäläinen. Kun ravintolan omistaja pongasi meidän kameraryhmän, annoksia rupesikin tulemaan I love pöytään. seafood. Vähän enemmän kuin Oh, mitä yeah. oli I'm so jealous. I love seafood. that's why I just said we love seafood. Muistaakseni syönyt viimeksi näin simpukkaani jossain sushi-ravintolassa Tokiossa, että se ei koskaan Euroopassa. Tämä oli aika erikoinen. When you're from an island, of course you're gonna love seafood. Absolutely. Ooh, yum. Ihan sairaan hyvä. Oliiviöljyä, suolaa, pippuria, sitruunaa, vähän valkosipulia. Ja isketään kuoressa grilliin ja lopputulos on tää. Ihan superhyvä. Well, if you weren't hungry before, Pala leipää. Sitten otetaan tää That is lusikalla like a vähän näitä giant aivoja täällä. prawn. That thing's massive. Toimii, tosi hyvä. Katkarapuja. Nyt on kova. Ihan superhyvä. Aivan sairaan hyvä. Musta se on hienoa, että... and real quick too, nimenomaan- I know we're at the 5-minute mark. That's also why I wanted to see. Hopefully, it's going to come soon. But you all were very excited for us to do this reaction, at least according to the last premiere that we just had for Taria. When you guys even were like, "Oh, you're going to be doing the Hans cooking show," so I'm assuming that there's going to be English subtitles for the part we're really going to need when we're like with Taria, and I think it's going to be Yeah. worth it at the end here. Absolutely. I just have to say, like, something that very unique that even though I can't understand what is being said because I don't speak Spanish, Yep. but what's really interesting about the food here is they have, like, the way that it's all prepared, it still looks like the animal. Whereas a lot of times in North America, you can't tell what kind of animal your food is from.
a lot of the times, like when it's prepared, because they like take it all apart and it's very processed. Right. So it's really unique to see. It's like such a different kind of dining experience, and I really like it. A little more raw. It's a little bit more raw, and like even one thing I did think I heard him say was they only seasoned that salad with like fat and salt. Oh, nice. So it was very much just like the taste of the freshness of the food and not all these seasonings thrown into it. So it was very unique and simmered down. And I think just based on what I did catch from the subtitles and where I'm kind of incorporating information as I'm kind of viewing like mannerisms and speaking gestures, I think he's really talking about the type of food that's unique here and where Taria lives, and like going into, because he had mentioned her favorite restaurant that they had gone to one time, and kind of figuring out what kind of food he's going to cook with her and what they're going to be incorporating from this local area. Yeah, I think that's a really unique thing when you are going as a cooking show to go cook with a celebrity. Oh, totally. Is to find something, the real culture of where they live. Yeah. Because how many times do you go and move somewhere, but you still kind of stick to what you are used to, versus going out into the local culture of where you have to offer and see what become like a tourist in your own home type of idea. Yep, I agree. So I think that's kind of what is going to be. That's probably how he's setting it up right now. Yeah, I feel like that's how he's setting it up without being able to understand the language. Yeah. So I'm really excited to see where this. I think that's why she trusted us, because we got you, honey. Here we go. Merenrannalla tarjotaan niitä tuotteita, mitä tulee tuosta läheltä. Cheers. Cheers. Kiitos ja kippis omistajille. Kiitos. Nyt onkin syöty koko Välimeri läpi ja aika siirtyä Tarjan luokse. I heard Tarja, are we heading there? Yes! That's how you introduce yourself. Yeah, see? We're good. Yay. And just for y'all, let's make it a little bigger. Yay. So we're gonna go white. Nope. So we keep that black. Font color. It's white, still fine. So I guess size. There we go. Nice, that's much better. Okay, y'all. We are now finally here. We have Taria! Happy to see each other, aren't they? Mitä? Hei! Vähän Tervetuloa kukkia. Espanjaan. Kiitos. Mahtavaa olla täällä. Ihan samalta kuin aikaisemminkin. Mitä Sä näytät Touch that paremmin. bald head. Kato, tuossa oli vähän tuliaisia. Kun Suomesta on tulossa. From Finland, yeah. You brought me my snacks from Finland, yeah. Good man. Tarjan No kidding. on aivan mielinen. That's why you're allowed here. Arnio tossa ja No joo. pallotuoli ja... The ball chair! She's got a ball chair! You finally see it fully. Kyllä tää... En ole pesemässä ikkunoita Niin, itse. mut siis on kiva. Mutta on hieno tila, kun tää on niin korkea. That's so true. We've never really Täällä on seen meidän this pieni, before, have we? joka on tällä hetkellä täällä. Such a beautiful house. What was the Gingy. Gingy, little Gingy? Ja tässäkö äiti soittaa sitten flygelia. Joo. Wow, look at this Itse asiassa place. tässä huoneessa mä nauhoitan lauluja. Oh, she's Okay. done even recorded albums there. Tässä tilassa. Ihan tässä tämmöisessä soivassa tilassa. Ehkä muhun eniten kuitenkin koko asunnossa vaikutti tää palkintoseinä ja kotistudio. He called that an apartment? Kultalevyjen määrä oli aikamoinen. Hieno mesta. Kiitos. Look at this place. Whoa. Yes. Nyt ei muuta kuin jätetään kuvaa. No wonder she's so happy. We're just gonna strap our cameraman. Me lähdettiin yhdessä Culinarystiseen Penahaviksen kylään, missä Tarja kertoo käyvänsä usein. Täällä on poikkeuksellisen paljon laadukkaita ravintoloita. Turret ja paikalliset tulevat tänne kauempaakin herkuttelemaan. Mikä voisikaan olla enemmän espanjalaista kuin tapaksi? Oh, yeah, we love tapas. Kerro nyt, miten se ylipäätään sujuu, että jos sä teet biisin, niin mitä se prosessi eteen? No mulle musiikki syntyy ensin, sit syntyy sanotukset. Joo. Et mä ekana aina Interesting. pistän niinku oikeesti kännykällä ideat. Mä vaan rupeen niinku improon pianolla. Sitten jos joku idea kuulostaa niinku sillä vähänkään hyvältä, niin rek päälle ja se olisi tosi That's interesting. ihanaa, että jos olisi aikaa Lets the säveltää music enemmän. come to her. Joo. Koska mä oon löytänyt nyt siihen semmoisen ihanan vapauden ja
se on nautinnollista. Ei tule enää kytättyä, että hei, että en mä voi tehdä noin, tai onkohan tää ihan shaisse idea, että niin. I just find that so interesting that where you're a singer yourself, but yet when you're creating your own music, you're doing the actual music first. And like for me, it's really hard to make a song without lyrics too, and I don't sing, so that I just find that really interesting. That is really interesting, and maybe that might be because you don't sing, because she is singing, so she's also why she's playing, and then Yeah, that's what I was saying. It's just cool to hear that. That's such a cool way to come through. Yeah. I like how I noticed there she also mentions that she doesn't watch herself anymore in the lyrics, in the lyrics, in the subtitles there. So that was really interesting to see where it says it's enjoyable. I don't watch myself anymore. Hey, can't do that, or is this idea absolutely I don't know what that word means. Hey, and that's fair. And honestly, I know a lot of pros that can't watch themselves, and they just don't want to because they spend so much time performing, where it's like, no, I don't need to watch myself. Like, I'm doing the performing. I don't need to watch it. Absolutely. Right? Absolutely. I get that. Yeah. Että hei, että en mä voi tehdä noin, tai onkohan tää ihan shaisse idea, että niin. Shaisse-idea voi johtaa toiseen, nice joka on hyvä idea. Ja aivan, ja niin kuin ruuasta, jos puhutaan, että joku tykkää fried calamares, niin joku ei voi sietää mereneläviä. Näin se menee, niistä voi vaan riidellä. Kyllä. Niin kuin musiikista. On mullakin pari bändiä, mitä mä vois sietää, mutta en mä niitä nyt tässä mainita. Niin mullakin. Yeah, me too. Sun pitää ammattilaisena nyt But as the professional, we have to say, nope. muuten nauhalle se. We're giving that in. Tarja oli ottanut yhden viikon. And at this point, Taris already had too many. Ennen kuin meitä alkoi. She reminds me so much of you. Very nice. Spilling wine our first date. Toi pilipili on niin hyvän näköinen. Oh, that looks so good. Calamari is so good as well. Hyvä. It is. It's Elämä my on favorite. hirveetä, kamalaa, karseeta. That was horrible, terrible, awful. Tough go eating all this good food. Se Argentiinassa on puolta, siinä on meri vieressä ja se ei yrkä syödä kalaa. Mikä siinä on? Se on joki. Se ei ole meri. Aha. Se on joki. Se on niinku yli 300 Wow, kilometriä leveä. massive river. Whoa. That's so It's a river. It's 300 kilometers wide, but it's still a river. Ravintolasta, mistä tiedät, että se varmasti on tuore. Sen sijaan täällä Espanjassa kaikki merenelävät ovat tuoreita ja herkullisia. Ihan älyttömän hyvää, joo. Spain looks so Tämä lovely. pilpil-homma esimerkiksi on semmoinen, että mä voisin juoda toi öljy tosta ihan milloin vaan. Se ei kyllästy koskaan. Ei. Toi ravutkin on ehkä jopa vähän semmoinen sivuseikka. Mut sit sä voit tippaa sinne leipää vaan ja vähän viiniä, that's it. Näin. Oh, and you dip your bread in it too? Yeah. Oh, man. Yum. Oh, and we haven't had dinner yet. This is gonna be tough. Kyllä. Kuulkaa ihmiset Espanjaan. Petra, come on now. Kutsuu meitä seuraavana. Should've brought a Sinne me snack. suuntaamme Tarjan kanssa heti tauon jälkeen. Tässä ravintolassa mä käyn melkein viikoittain. Siis libanonilainen ravintola. Kyllä. Oh, Lebanese food. Tää on kyllä yllättänyt siis täydellisesti. Baklava. This is really cool, isn't it? It is. Ennen taukoa ehdittiin nauttia Tarjan kanssa tapaksista tunnelmallisessa vuoristokylässä Benahaviksessa ja lähdettiin kohti Marbellaa. Matkan varrella me pysähdyttiin kuitenkin Tarjan lenkkipoluille hiukan sulattelemaan Oh, tapaksia. nice. Niin mitä running sä path. pääset niinku nollaan tai kehittää tai pitää kuntoa yllä? Onko se niinku täällä? Tästäkö Tarja Turusen niinku ääni nyt sitten lähtee täältä lenkkipolulta? No kyllä se hyvin pitkälti on sitä, tiedätkö? Juoksemassa mä käyn 3-4 kertaa, mutta sitten mä treenaan PT:n kanssa 3 Good kertaa. for her. Eli se on 6-7 treeniä viikossa, melkein joka päivä. Tietysti mun treeneissä niin kehon pitää kuitenkin pysyä elastisena, että ei se niinku saa olla sellainen kivikova. Joo. Yeah. Niin jos mä ihan hirveän timmiin not saisin flowy. itteni, niin ääni She's ei not musta tight at soisi all. enää vapaasti. Just niin. Sitä pitää Oh, that myös makes varjella sense. Yeah. Her voice wouldn't flow Pitää olla freely if her tietoisuus siitä, muscles että are ei too tight ylitreenaa. because that constricts Eikö se ääni niinku everything. lähde jostain keskikehosta vai mistä se lähtee? Kyllä, pallea. Eli sun pitää Se on treenaa pallean koreaa. toimintaa, sitä pitää hallita. Mikä siinä on? Miten niinku toiset laulaa paremmin kuin toiset? Mistä se niinku johtuu? Mikä on se ero? Nice, I like that Voit question. oppia laulamaan niin sanotusti täydellisesti oikein, mutta se, jolla se sielu soi, niin niitä on The harvassa. soul chimes. I love that. Soul chiming. Laulaminen ei se perustu täydellisyyteen. Se perustuu siihen, että sulla soi se sydän silloin, kun sä laulat. Sä pystyt koskettamaan kuulijoita
äänelläsi. Sehän on sielu. Well said. Mä en osaa oikeastaan laulaa ollenkaan. Onhan mä sulle laulutunnin Niin mä antanut. tiedän, se oli I just gave you a singing lesson. Traumaattinen Your traumatic experience. Traumaattinen kokemus se mulle. Niin mä ajattelin, että sun korvat ei ole toipunut siitä entiselleen. Höpö. Marbella ja Puerto Banús on päivän mennyssä seuraavina. Tässä So on tämmönen great. puomi. Tarja tässä äsken kertoi, että ton portin avaaminen per vuosi, niin paljon se maksaa, että saat sen kortin, että saat porttia auki ja kiinni? 8 000 euroa. Per vuosi. Oh my gosh. Kelahkaa, 8 tonnia, että pääsee viemään kamoja omalle ravintolalle. Se on aika huikeet. Ei ota kauppia siitä. Puerto Banús, yes. Kling kling. Worth it for her then. Ihan käsittämättä. Unfathomable. Ei ole mikään pelkkä seurapiirien luksuskohde ja Suomi-golfareiden talviparatiisi, vaan siellä on myös tunnelmallisia tapaspaareja, maailman parhaita Michelin-ravintoloita, The best Michelin puistoja, restaurants in pittoreski the world. vanhakaupunki sekä aivan mielettömän upea rantapulevaari. Tarjan lempiravintola on libanonilainen Baalbak, joka kunnioittaa alkuperämaansa ruokatraditioita. Baalbak. Tätä ruokaa Tarja haluaa tarjota myös ystävilleen. No niin, siis libanonilainen ravintola. Kyllä. Wow. That's so cool. Shawarma. Mutta siis tässä ravintolassa, Baalbak-ravintolassa, niin mä käyn melkein viikoittain. Teette sitä näitä ruokia ikinä kotona? Mitä täällä on? Voi kun osaisinkin tehdä libanonilaista. Niin, no sen takia varmaan osittain Niin. täällä Only I knew Probably why you're sitting ruokia here. te teette yleensä kotona. No helppoa. Kaikkea helppoa, mitä on helppoa ja Easy and nopeata fast to tehdä. make. Mutta aika on mulla aika Yeah, the rajallista. time is quite limited. Mä en oo mikään masterchef. Niin mitä sä olisit oppinut tekemään? Että niinku... Olisi ihan mieletöntä, jos mä oppisin joku päivä tekemään hummuksen Joo, tilata ja hummusta. toi lämpimiä alkupaloja. Fatajerit Maybe we're gonna on learn how to make kippe on se hummus. perus I have liha. chickpeas in the Eli fatajeiden kippe. Argentiinassa syödään paljon empanaraksia. Muistatko, kokattiin muistan. empanaraksia? Empanadas. Piirakka. No lähdetään niillä liikkeelle. Look at that. It's beautiful view while you're eating. Tarja on hyvää pataa ravintolan omistajan kanssa ja me päästiin kurkkaamaan keittiön puolelle. Hello, chef. Good. Can we come in? Yeah, it's okay. Nice. Oh, now they're speaking English. All you're using is Lebanese oil? No, this is from Okay. here. Yeah. Our main ingredients Yes. come from Lebanon. Okay. But like the olive oil, olives, Yeah. stuff like this, Yeah. we get them from here. The main ingredients should always be from the main country. Baalbak on Yeah. alueella todella Yeah, that suosittu makes ravintola. Absolutely. Ja kiireisimpinä aikoina siellä käy jopa Aha. 5-600 asiakasta päivässä. Oh my gosh. I want to eat. Ai. Ai, yes. Ching ching. Ching, Tää näyttää ching. tosi hyvältä. Ching ching, honey. Toivottavasti maistuu. ching ching. Maistaisi tosta tommonen empanada. I knew this could be a cooking show. I didn't think we'd see so much good food still, though. Eikö hyvä? I think I saw a falafel there, and Yeah. I really want that Tuossa on muuten falafel. mielenkiintoinen juttu se, että tää on vege, tää on kasvis, Oh, this is vegetarian. kasvis. Eikä kaipaa oikein Yeah, muuta. that makes sense. Lebanese food is very vegetarian. Really, eh? A lot Mä of pidän it. todella paljon tästä raikkaasta ja mausteisesta makumaailmasta, mutta tämän tyyppisestä kokkailusta Wow. mulla ei rehellisesti ole hirveästi kokemusta. Miltä se maistaa? Harvoin pystyy yllättämään kuitenkaan. Tää on kyllä yllättänyt siis täydellisesti. Oikeesti? Joo, siis niinku... Taria did well then. Tää ruoka on raikasta, vastavalmistettua, hyvän makusta, ei niinku mitään vikaa. Todellakaan päinvastoin. Ihan hemmetin hyvän makusta. Yes. Yeah, high five. Yeah. Saattaa olla tuolla vähän lirissä. I love her huomiota joy. Ruoan valmistuksen kanssa. Making this food tomorrow. Oh, their chemistry is so good. So good. Good, honey. I was just gonna say, when it comes to like Lebanese food, it's not all vegetarian, but there is a lot of it in the Middle East. Yeah, a lot of variety. A for lot of vegetarian. variety for vegetarian food, which is really cool because I remember one time I was eating a lot of like
Eastern food for like over 2-3 weeks, and then I Right. realized I'd eaten vegetarian for 2-3 weeks and didn't even notice. Oh wow! Because of There's how much variety so much there flavor and how still. good it was Yeah. and how much flavor If you're it not was. lacking in flavor, you don't really care. Right? And I was like, this is great, you Yeah, know? yeah, But absolutely. it's so hard with a lot of like, especially in Canada and the United States and all Yeah. these Western places, to find really good food that doesn't cost you an arm and a leg. And almost everything Yeah. around is fast food and corporation style foods. Yeah, you're right. So you and I found a really good shawarma place that we like frequent. Oh my god, Which is amazing. it's so good. So it's so nice because of where we live with all the ethnic food around here. We'll have to find a really good Lebanese place to go check out. Big time. And also what I really like too is finding out just how much she runs and takes care of her body. And I Yeah. just like, because we're even struggling trying to find time to do that too. But if she Oh, can, my goodness. then like we really need to just get that into our routine, because look how much it just Absolutely. does for everything. Because you're not thinking running and working out maybe it's going to help your voice, but It that's really it's helps going to everything. help everything in your life. And it's amazing to know how much commitment she has for her lifestyle, Absolutely. you know? And because of like also with how busy she is as an individual, I know we often as everyone as a populace, we often fall into the habit of being like, oh, I'm too busy to do this, and instantly making that excuse before not doing something instead Yeah. of making the time to do it. Look at Taria, who is literally a global superstar, and she's still able to make the time to train 6 to 7 times a week and Yeah. going to the gym and being able to practice, being able to look after her family and still have time for herself as well. And Just like found a good blend and how to to find a maintain good it. blend and balance like that. And that also means living somewhere that gives you that emotion, like that Satisfaction when that you're there. soul release, Yeah. that timing of the soul, That like you timing said is with so the singing. perfectly- It's just so perfect because your location also affects the chiming of the soul. It does. And Yeah. their chemistry is just making this such a unique experience too, because It we haven't is. even seen the official cooking part with the two of them yet. And it's no. already 16 minutes past, and it just feels like we're watching best friends hanging out. Absolutely, it Right? does. Absolutely. All right. It looks like the ocean and it's literally a river. That's insane. Silloin kun noin 3 vuotta sitten päätitte muuttaa tänne, niin millainen se prosessi oli? Että mikä teidät sai ylipäätään muuttaa Argentiinasta, Etelä-Amerikasta tänne Eurooppaan? Tytön syntymän jälkeen oikeasti funtsittiin sitä parisen vuotta, että lähettäisikö takaisin Eurooppaan. Että kyllä se, niin kuin se Argentiinan poliittinen tilanne, turvattomuuden tunne siellä kaupungissa Buenos Airesissa ylipäätänsä, se oli aika hurjaakin se, että miten siihen ihminen tottuu, tiedätkö, sellaiseen, että koko ajan pitää katsoa, Wonder mitä what was going taustalla on. tapahtuu tai I don't takana. know. Että Onko se niin villi paikka sitten? se on muuttunut viimeisien vuosien aikana tosi paljon. Wow. Se on Well, that's valitettavaa kyllä. unfortunate. Tälleen niin okei, mulla on pari sormusta sormessa ja Niin ne lähtee vai? They would have taken Ei mitään. jewelry Ei and saa olla ihan mitään. koruttomana. Ei No jewelry, kännykkääkään. no cell phone. Et kaikki viedään. Kännykkäkin viedään kävellessä kadulta. Miten ottaako Se ne on ne tosi kädestä vai surullista. Joo, aseella siis uhate vai? Jesus. poika tulee ja Nappaa sen. nappaa. Kengätkin voi lähteä. Ihan Jos on totta. merkkikengät, niin. No mitkä nyt on tällä 3 vuoden jälkeen wearing on a nice tuommoinen isommat brand, erot? Well, Everybody that has definitely taken shoes. that definitely answered what's going on. So Wow. that's how corrupt, I guess, like she's saying, that is a political corruptness, because your politics reflects what's happening individually inside, and like who's Absolutely letting that does. stuff slide, and like letting their kids grow up into those type of people to bring a gun on someone just for a brand. Like Yeah. that's rough to hear. It is really rough to hear because it's sad to see that happen to cities and how it like moves forward. Yeah. And it does really make you think like, okay, where are we gonna go? We experienced this back in where we were living when we were on the beforehand island. on the island. Yeah. We were And started politically, talking we and had to make a politically choice. being like, is it gonna be safe to continue raising children here? We're pregnant. Like, what are we gonna do? Yeah. So I understand. Yeah. Wow. Ihan Jos on totta. merkkikengät, niin. No mitkä nyt on tällä 3 vuoden jälkeen olet huomannut isommat erot niin kuin Espanjan ja sitten Argentiinan välillä? No ensinnäkin palaan siihen turvallisuuteen, että kun mun ei tarvi olla 24 tuntia käsikädessä oman lapsen That kanssa, kun mä release. päästän hänet Yeah. juoksemaan vapauteen sanotusti. Hän saa mennä ja tulla. Eikä tietenkään, eikä mekään täällä. Meidän pitää viedä tytär kouluun ja näin, mutta se ylipäätänsä, että ei tarvi olla sellainen paniikki niskassa, että missä se lapsi on. Niin. Apua. No kidding.
sitä oli se elämä siellä Buenos Airesissa. Mä rakastan Argentiinaa, rakastan Buenos Airesia. Yeah, we know Buenos she Aires loves it avasi too. mulle sylinsä oikeastaan silloin, kun muutin Suomesta monta vuotta sitten pois. Ja mulla tulee So it aina breaks her olemaan heart to Argentiinaan see this hyvin happening to the lämmin place that she loves. Yeah, you can see it. yhteys. Olisi teillä mitään vaihtoehtoja sitten niin kuin esimerkiksi Espanjan ohella, että menisitte johonkin muualle Euroopassa? Toki. Onko Suomi ollut ikinä vaihtoehto? No Suomi itse asiassa ei ollut se vaihtoehto. Että kyllä me ollaan niin kuin, me lähdetään sitä, Yeah, että from that lähdettiin darkness, pitkäaikaisesti no sitä kidding. kaamasta karkuun. Että kyllähän meillä on ikävä asioita Suomessa. Meillä on perhettä ja ystäviä kaikkea. Eihän Suomea ja suomalaista naista mistään We millään saa understand pois ja irti. That's also heartbreaking. Isn't it? Oh, Taria. That part. How is she still so joyful? And it's incredible to see where she is now, and obviously her whole journey is beautiful. But And she's so well spoken too, because Yeah. she's able to speak about the pain of that, but in such a correct way. yeah, where absolutely she's not digestible for everyone it's around. digestible. She's not giving too much Yeah. information. It's Not and making I- the light of it, but also not making it too Yeah. intense. So, and that's an actual skill, a talent Yeah. to be able to speak that well about your pain, what you're experiencing, Yeah. but to not make light of it, not overblow it or exaggerate it, and to be that concise while still being able to be expressive. I agree. And I respect her ability to have that faith to make those jumps when she needs to. And that means that she's going to probably continue to make the correct move moving forward. So we got a lot awesome more choices from her. Here we go. Katkon jälkeen suunnataan paikalliseen Mercadon ruokaostokseen. Ei jos meikäläistä. There we go. Some shopping. Mä esiinnyin yli 600 000. Otetaanko menemästä siinä? That mind is the busy kind. Ennen taukoa, eli eilen illalla, me syötiin Tarjan kanssa ihana illallinen ja mut suorastaan Oh, I yllätti miss the koko ocean, Linnerin huh? herkullisuus. Tänään meidän pitäisi yhdessä loihtia samanhenkinen ateria Tarjan ystäville, mutta ennen shoppailua on eka pakko vähän nauttia näistä Espanjan aamuista. Even if we could have a river that looks like the ocean, I'd be happy. Right? Tällaisen aamulenkin ja uinin jälkeen on tietysti hyvä aina tankata välillä ja mikä Oh, se man, all parempaa this kuin good tulla food. tänne rannalle ja Man. teette ne vaikka piknikki, että tämähän on aika kiva tämmönen päiväaloitus. Mulla on tässä tällaisia tyypillisiä espanjalaisia herkkuja. Tästä löytyy erilaisia juustoja, makkara, cheese possun, and meat filettä. and olives, Vähän laitetaan bread, and tomatoes, sardiinia ja anevista It's amazing. leivän väliin. Ja otetaan tuolta vähän paprikaa Yeah, this itse flavor asiassa. valley. I don't even know Tää if on that's what you nyt said, but törkeä that's what it hyvää. Näin. sounded like. Tosta pikkupala puuhajuustoa. Kuka tätä? I'll take some. Man, Ihan törkeä hyvä. to have a picnic with yourself and do that much for yourself? Was that his dog too? Me That'd be so tavataan Tarjan kanssa cool. taas Marbellassa. Espanjalaiset marketit on aina täynnä tuoksuja ja tuoreita raaka-aineita. Vähän kampeloita ja Kampeloita. piikkikampelaa ja lohta ja... Täällä me nyt ollaan, espanjalaisten herkkujen taivaassa, ja tehdään illallista, joka on peräisin 1500 kilsaa Marbellasta itään. Tällaisista merkkaadoista löytyy kaikki tarvittava meidän andalusialais-libanonilaiseen cross kitcheniin. Ja All täältä the me cheese. esimerkiksi tästä voitaisiin Oh. tehdä hummustarpeet. Nice, she's still pushing the hummus. se kickerneen. We need chickpeas for that. Kelpoa hummusta gonna have to myös write ostaa some notes valmiina for this. purkissa, mutta sen tekeminen itse on Yeah. todella Got it. helppoa You got your ja notes? siitä saa I got my helposti notes. vielä maukkaampaa. Ei ole hirveän voimakas. Mutta That's not very strong, Nimenomaan but tässä ei saisi olla kauhean no voimakas es kun muy tehdään. fuerte. Mä luulen, että se on aika hyvä siinä. Joo. Okei. Pitäisikö meidän Think ottaa you're tästä sure? mulle? You know, we go Jalapeenot stronger? ja oliivit ja... Kyllä. Ottaako me tästä saman tien? Joo. Noniin. Perdón. Nice. Pehmeä hummus syntyy kikherneestä, sitruunamehusta, lemon juice, tahinista, tahini, valkosipulista, garlic, water, olive oil, vedestä, cumin, and salt. I have all of that oliiviöljystä except tahini. sekä kuminasta ja suolasta. 20. Tämmönen kasa. No on tää aika edullista kyllä. No on tää aika etu. Gracias. Ja sitten lähdettiin etsimään herkkuja Chow is grillille. by, right? Yes. Alkaa lihaosasta. Noniin. Ei kun tää oli se mitä mä ihmettelin. Tämä näin. I was wondering about that. This taas thing. Toi englanniksi skate Skate wings, wing. mutta
Mikä tää nyt? Mulla ei tuu mieleen, mulla on pää ihan jää. Skeitti, se on siis se. Rausku, niin rauskusiipi. We have a Siis noitetaan irti noi. skatefish. Ja usein mä tehdään sillä, että on aika hienojakoinen toi liha. Oh, Ja mä those are those paneroin sen weird vehnä ja fish siis that suolapippuri. I think those are those weird fish that will like fly out of the water. Really? Yeah, they're like I learned about them once and I forgot they Cool. existed. But they're like fish that fly for a short while before like falling We down. started eating their wings? Apparently. Poor fish. Hope they eat the rest of it too. No, the body sucked. Tehdään sillä, että on aika hienojakoinen toi liha. Niin mä paneroin Nice. sen vehnä ja siis suolapippuri, sit vehnäjauhot ja reilussa voissa pannulla. Wow. Fried in a pan. Oi! Bread. Peculiar. She's like, how about no? Otettiin nyt toiseen kertaan. Hola! Buen día! I told you, she's really good at saying with no without being Peculiar. De Finlandia. Chef de Finlandia. Si. Otetaan lampaan jauhelia. Se pitäisi olla tosi hienoksi jauhettua. 700 grammaa ainakin tarvitaan. 800 grammaa. Niin riittäisi. 800 gramos. Hän sanoi sen, että hän putsaa sen, siinä on luut ja loppu jauhetaan. Nice. Ja se on Yeah. ihan Grind hyvä, up the koska bones. hän saa silloin myytyä ton koko koive meille, niin ei tuu sit sitä No waste. nice. I like Käännetty. that. Eiks hä? And he just debones it right there. Cool. Kato, sulla lähti nätistä. Kato, ihan puhtaan. Zoomaa vielä noihin luihin, mitä She went on the bones. Look how clean they are. Wow. taso, niin tämähän nyt on Yeah. ihan hyvä. Kaveri veti äsken tuossa tommosen niinku lampaan kylkirivin erittäin huolellisesti. Ja erotti kaikki osat, siellä oli vielä munalaisetkin tallella ja Right kirjoitti on. meille kun pyydettiin niin pelkkä Yes. fileen. Mitäs muuta? Kemas. Me tarvitaan sitä kanaa ja sitten, tai broileria. Mahtava paikka ja mahtava palvelu. Ja menin tiskillä sen verran Great sekaisin, service että tuli indeed. tilattua vähän sitä sun tätä lihavartaiden tarpeeksi. Ja tää on muuten semmonen Some homma, mitä Suomen passionate kyllä people kaipaa. there. Kipeästi. He got a little Tällaisia bewildered, so I palvelupisteitä. ordered too much, but it's Mä sanoin, että fine. oikeastaan kukaan enää niinku tiedä ruhoosista yhtään mitään. Ja sit ne on valmiiksi pakattu niin. Mä muutin Argentiinaan, niin mulla oli liha oli niinku liha. Yeah, dude. She was just saying, like, here you kind of need to know the parts of the animal. Yeah. Because everything is prepackaged in, like, even in Argentina. So, like, South America, North America, Europe, it's all prepackaged. Right. So, like, that's so cool that they even brought that up. Sanoisin, että oikeastaan kukaan enää niinku tiedä No one really ruhoosista knows the yhtään parts of a mitään. carcass anymore. Sitten ne on Very true, though. pakattu niin. Mä muutin Argentiinaan, niin mulla oli liha oli niinku Just gonna pause it one more time. I love what they're saying here too, because like it was so bad that my stepbrother didn't know that a hamburger was made from a cow for a Wow. really long time. And so until I like told him, and he didn't eat hamburgers for like a month. It was amazing. But That happens to a lot of people in Canada with calamari. They find out what it is, and Yeah. then they finally don't eat it, but they were Like- eating it fine before. like this is delicious. It's squid. Yeah. So it's so true what they're saying. I wish that we had Culinary less scenes. corporate Yeah. food places and more like markets and culinary scenes and No things kidding, like that, right? so that you can just get this great amazing fresh meat and actually like see how it's taken off the carcass. And you would know what to do with each part. Yeah, Right. absolutely. I think the best we have is you can buy a whole lamb from Costco. I think Yeah. that's the best we have right now. I think that is. liha. The meat was just Lehmä. meat. Yeah, Tai niinku mikä tahansa. Mut sitten, että ihan but tastes so completely erilaisia. different. Siis ihan. Always even wrapping the Nyt on roast sopattu for niin paljon, Yeah. että So on aivan pakko pitää cool. pikku breikki. Tää on niinku paikallisia pelkästään. Aika jees. Siis mä oon käynyt ennenkin kahvilla. Miltäs sun toi keikkakalenteri näyttää? Mä lähden ensi viikolla Etelä-Amerikkaan. Oh, she's going to South Muutit tänne ja America. sitten etelä. Muutin tänne ja keikkailen Etelä-Amerikassa. Niin. No joo, no kyllä. Mikä on isoin keikka, mitä on ikinä yeah. tehnyt? Mä esiinnyin Puolassa Woodstock-festareilla yli 600 000. 600 000 Joo, ihmistä. kerralla. Eihän sinne loppuun nähnyt. Miten
Jännittääkö se yhtään sen enempää kuin... Ei sitä voi oikein sanoiksi kuvailla. Mulla artistina, niin mulla pitää aina olla sellainen jännityksen kipinä sisällä, koska jos ei sitä ole, niin joku menee pieleen. Ja näin on käynyt. Mutta en mä sit enää ota itteeni sillä tavalla kuin aikaisemmin, että ruoskin itteni ihan lyttyyn. Nyt on... Okei. Ne on vähän semmosia, että mutta toki sitä yrittää aina parantaa sitä. Mut se on ihan mieletöntä, että mulla on niin upeat muusikot mun matkassa mukana, että me kaikki yhdytään siihen. Jos mä huomaisin, että mä vaan itse pyrin siihen tiettyyn täydellisyyteen ja sit toiset on silleen, että no ei niitä kiinnosta. Se on tosi raskasta, mutta onneksi on sellainen porukka, joka oikeasti yhtyy siihen. Also, I want to know, did she go to that Woodstock, like, performing with her band herself as the Taria, or was it with Nightwish? I'm thinking it was by herself with her band. I'm thinking by herself with her band, but like who knows? But that's crazy. I would love to see that one if there is a video of that. I would love to see that one, absolutely. Right. And I like also what she was saying about like I used to whip myself entirely if I even made the slightest or mistake, but then I realized that I was the only one striving for such perfection. Yes. And so now it's more I'm going there and I'm having fun, and we see that. We even comment about that. She's more free now. She's more free now. As she dropped to perfection a tiny bit. Because it's not like she's still not trying to do amazing. And she's still trying to do amazing, and she's still trying to do the best, like better, like she says. But she's like, if I don't have this sense of suspense and I'm trying too hard, then it's more likely that something bad will happen. Yeah. So I need to be able to like just have the anticipation and the suspense, but also be free with it. Keep her running going, keep her body loose, keep her singing going, and have that freedom to just be on stage, or in front of 600,000 people, you will crumble. You sure would. Yeah, because you can't see the end of it. No kidding, eh? Keep going. Just to see it, people. Yeah. We just saw that Woodstock with Sabaton, right? Yes, so like we did. I just have that image still there. That's why I really want to see Taria doing that. Yeah, more than 500,000 people. Yeah, it's crazy. Should we continue shopping? Let's continue shopping. Let's go. Aika kulkee kovaa, kun on kivaa, mutta vielä piti hankkia loput ainekset. Tässä on niinku meikäläisen suosikkitomaatti, eli häränsydän, ja ranskaksi tää on niinku Look at that. Häränsydän. Tässä on häränsydän. Ox heart. Eli curly bœuf. Wow, pönnättää välillä. Beef tomato, ox heart. Lihojen lisäksi listalla on tänään mutabaalia eli munakoista tahnaa, sitruunavinegretti, hummusta, tabule-salaatti, pitaleipiä, fritattuja pinaattipiiraita ja jälkkäriksi mangoa. Tää tuli kyllä random. Tää on yksi meikäläisen suosikkihedelmä. Eli mä meinaan vaan, että jos tää leikataan irti ja laitetaan vähäksi aikaa tää pakkaseen, että on kylmä, niin tähän sairaan. Ei tarvitse mitään muuta. Absolutely. I love mangoes. Yrtit ja mausteet luovat libanonilaisen keittiön vahvat ja sielukkaat maut. Mä käytän tosi paljon yrttejä. Oli jo, yes. Mä luulen, että tässä on aika hyvin. Ja sitten on jäljellä enää ruokajuomat, eli hyvä viini palapainikkeeksi. Kävelään tuohon ministerille ja kerroin, että ollaan tekemässä tällaista mausteista libanonista ruokaa. Spicy Lebanese hyvä hapokas valkkari ja sitten joku tuhtipunkku. Albariño con vinos afrutados, ese sauvignon ecológico. Otetaanko otetaan molempia niin kuin pullot? Niin sit riittää. Should we take a bottle of each? Yes. 5-6 henkeä, niin siitä tulee niin kuin parilaisia. Tällä myyjällä oli esittely niin hyvin hallussa, että meitä houkutteli kokeilla vähän useampaa eri viintä. Eli yksi pullot It was so good, we tempted to buy. Hey, we got them all. Otetaan molemmat, voidaan maistaa. Otetaanko me enemmän sitä viiniä? No niin, pullo per expo. Ootko varma? The wine is the busy Nyt on kind. kaikki raaka-aineet ja viinit, niin nythän voidaan lähteä kokkaamaan. Yes. Woohoo! Woohoo! I love it. Niin ketä sinne on tulossa syömään? Joo. 4 mun suomalaista naisystävää täältä. Oh, right on. Ja Marja-ystäväni, niin hänen takia ollaan täällä itse asiassa meidän perhe. Wow. Että hyvin Marja. tärkeitä ihmisiä mulle. Joo. Miten, onko se vaikeaa täällä, kun yleensä suomalaiset jotenkin kokee, varsinkin niin kuin Suomessa, että se on jotenkin vaikea Wow, that's fair, yeah. saada aikuisia, varsinkin niin kuin uusia kavereita. Niin. Ja mulla henkilökohtaisesti voi sanoa, että erittäin vaikeaa on löytää
ystäviä, jotka ei tunne mua Tarja Turusena, artisti Tarja Turusena. Just Jo niin. That's etukäteen. true. Eikö sitä niinku meinaa? Eikö se, ja varsinkin Se on, Suomessa tietysti. ja se, että usko, että pystyn luottamaan ihmisiin, että ne näkee mut ihmisenä sinä minä mä oon, Niin, kyllä. niin ei se ole niin helppoa enää tänä päivänä. Mutta me ollaan, siis oikeasti me ollaan tosi onnellisessa tilanteessa täällä. Ei vittu. Ei. Hey, Momentti. all the girls are coming over. Nice. Oh, I Who wouldn't love want to be a friend with Olen her? tällä kertaa Right? matkalla Tarja Turusen perheen luona Espanjassa. Teemme libanonilaista ruokaa ja illanviettoon on I love, yeah, because they're just doing the recap now. But I love what she was saying about it's really, like, people say that it's hard to make friends, like, as an adult or when you're Finnish or in Spain or going to another country, especially with language barriers and stuff. Yeah. It is hard to make friends. But I love what Taria says. She's like, it's not hard for me to make friends. It's hard for me to make friends with people who don't see me as Tarja Turunen. Yeah, no kidding. And how do you trust people who see you as an idol? It's hard. They're just gonna be Right. yes men. Exactly. So it's Yeah. hard to get that like real friendship That going real relationship building. for someone who Yeah. sees you past the ideal of what they've created of you in their own mind. I totally get you. And I totally get what she's saying there. So I'm really glad that she has her friend Maria and that's someone who is so close to her heart that they even moved to Spain because of her friend. Yeah, no kidding, right? Like to be able to have that where it's like, no, I'm coming here. Now we can be close to each other. We can have the support system, this Yeah. tight knit group together. Yep. And so I really hope that they have like, even like as like a couple friend where Marcelo even has Maria's husband and things like that, where Yeah. they can all come together as Absolutely. that I'm sure they community do. for one another. Yeah. Like that's so beautifully done and 'Cause beautifully I'm said. pretty sure Marcelo is Portuguese. Okay. So, and I know that's like right beside Spain too. So maybe he had some connections over here as well a little bit. Absolutely. So hopefully for the whole family, right? Absolutely. Yeah. tulossa joukko tarjoamista. Paul's not a good part. No niin. Oh yeah, she's ready to I go. was ready. She's got her apron. Aw. Tuolla on ihan pro-meininki, millä vissiin kamerakin käy jo. Eli lähdetään tekemään sitä mutapaa, eli munakoisa. Se ottaa aika pitkään uunissa, niin leikkaa, sulla on siellä lauta, niin leikkaa vaikka sillä lailla pitkittäin. Tässä ei tarvii sillä lailla jännittää. Ei vai? No ei, älä jännitä. Teet nyt siellä ihan... Mutabal on maukas munakoisatahna, mihin tulee keltasipulia, tahinia, murskattuja valkosipulin kynsiä, sitruunamehua ja oliivioita. That Kynnettä lähtee eggplant, tällä. that looks yummy. Nämäkin vaikuttaa vähän tuoreelta. Tuolla hellästi kumauttaa ylhäältä alas. Ihan tämmönen vanha-aikainen kuorimismetodi. Kato. Ihan sama meni. Joo, anna mennä. Se on... Yes. There are many methods to get the garlic out. Yeah, we learned a new one. Paperit on ihan sen takia, että se ei luista ihan niin paljon. Se pysyy paremmin tossa. Perunoista piece of Oh, paper, so it lisuke doesn't slide. Nice. Rosmariniperunat That's a pro. valmistetaan siten, että niihin lisätään hieman suolaa, öljyä, valkosipulia, pippuria sekä luonnollisesti And some rosmarinia. rosemary. Puoli tuntia Absolutely. uunissa ja avot. Herkku on valmis. Yum. Miten ihmeessä ihminen pystyy nopeasti tämmöisiä asioita tekemään, niin kuin leikkaamaan jotain pientä valkosipulia? Niin, Niin, se on. se on vuosien... Tai miten... Ajattele, koko elämä on käytetty siihen. Niin, ajattele. Meikäläinen on vaan harjoitellut hengittämistä. Mutta missä kohtaa sä muuten huomasit, että sä oot parempi kuin moni muu laulamisessa? Mä sain Savonlinnan musiikkiopiston aikaan, niin tein historiaa sen koulu. Historiaa sain ensimmäisen erinomaisen tuloksen laulukokeesta. Oli niin kuin ensimmäinen olevinaan sen koulun historiassa. Oikeesti? Kova. Sitten on suolaa vähän pippuria. Wow. Jotain vähän valkosipulia. She sounds so nonchalant and she's talking about making history and getting the first perfect score ever in a singing exam. She's like, yeah, so like that happened. Supposedly it was the first time. Like, big deal. Ja sit tämmönen... Just try not to screw up with the cooking. She's like, don't cut yourself. Don't cut yourself. Aika jännä. Sitten mulla on nää perunat täällä. Joo. So 90 astetta ja cute, damn. Alas. ne valmis vaan siellä kiertoilmasta. Laitan nää kypsyy. Ne voi laittaa näin tänne.
Mutta ne on sen takia tässä, että siellä on öljyä mukana, ettei ne lähde sotkea uunia. Niin. Oh, because there's oil, put them in here. Grilliin Makes menee sense. tänään Meiju Suvas. Ei vaan Vesvi Musakaal. meat Eli skewers. vartaita. Ja sitä varten leikataan kana ja muut lihat isoiksi paloiksi. Yeah, skewers would be fun to make. Tässä lampaassa on usein niin paksut nämä kalvot, niin näitä voi vähän tosiaan ottaa pois. Oh, it looks so good. Ja tää lihamarinoinnihan tää voisi tehdä niin kuin hyvin, että jos ajatellaan tilalla tulee vieraita niin kuin tänään, niin tää on hyvä tehdä vaikka saman päivän aamuna. Mut kato. Toisinpäin. Kato. Kato, meni rikki ja jee. Mä ajattelin, että mitä siellä tapahtuu. Valkosipulinurin päin. What's going on in the background? She sounds like she just gave Tässä birth to the tapauksessa garlic. sisäfile, eli solomillo, marinoidaan pippureilla, chilillä, valkosipulilla, rosmariinilla, timemilla. Nice. Ja sinne voi myös lorauttaa hieman sitruunamehua. Sitten meillä oli täällä myös, mä tykkään käyttää vähän Ooh, kannelia. cinnamon. Noin, Makes sense. noin. Sitten meillä oli täällä vielä tää. Oh, yeah, grating garlic, eh? Onko sulle Tarja tuttua I tällaiset think we have one of kokonaisen those linnun for doing garlic and lemon and putsaaminen? stuff. Mitä luulet? No ei todellakaan. Tää on suht helppo. Koivet irti aina ensin. Koivi menee suunnilleen näin. Oh, nice. Taivutetaan se pikkasen, niin sä näet tossa kohtaa jo sitten, että missä kohtaa se irtoaa toi koipireisi. Sitten vaan veitsellä tosta. Näin. Nice. Sen jälkeen otetaan voidaan ottaa siipi irti. Niin. Samalla lailla. Good sound effects. Noin. Naomi's learning so much. She wants to get right in there and Look at see. Look how curious she is. Ja sitten vaan ihan veitsellä täältä. Tässä on se toivomusluu. Se menee siis näin tässä luun, niin yritetään mennä mahdollisimman läheltä. Mulla on vähän veitsi ehkä lipes tossa kohtaa. Ei se nyt niin isosti livennyt kuitenkaan. Näin. Niin Joo, kyllä toi tekeläisen duuni meikäläisen. Eikö sä halua kokeilla? She wanted. I was like, I want to try. Noin. Tosiaan. She has no Broileri fear. ja No lammas fear, saavat just saman like you, mausteisen I mean. I marinaatin. love it. Kumina ja muut vahvat Naomi's mausteet coming. vievät makumaailman heti kohti. Jesus. Seuraavaksi tehdään kippe, Oh, man. lammaslihapullat. Pullat täytetään paahdetuilla pinjansiemenillä ja friteerataan kypsiksi. Oikeasti näihin kuuluisi tehdä vielä kuoritaikina, pine nuts mutta on it? ajan puutteen ja Yum. laiskuuden vuoksi sitä ei toki tehdä. These are also Mä en tiedä yhtään, miten expensive. nää käyttäytyy. Tää on mulle eka kerta, kun mä teen näitä. Hopefully they Se on behave. hyvä, kun kävin nää kynnet tekemässä just laittamassa. Niina, se sopii hyvin. Varmasti. Ja nyt ne tulee esille. Kato, kun mä katon samalla, miten noi meidän munakoisot täällä. Ne on kato sit valmiita, kun mä näytän sulle. Kurkkaa tänne, Tarja, hetki. Niin tää on vähän semmonen, että onks ketään kotona testi. Ja täällä on vielä vähän vastetta. Joo. Niin ei oo ihan vielä. Niin, eli sen pitää olla ihan lölle. Ihan löllä semmonen, että se menee melkein niinku läpi, niin sit se on niinku Yep. iman. Joo. Kato, nyt alkaa lyödä. This has been such a great video, eh? Mutta me voidaan is sitten so tuon loppuun, cool. mitä siitä jää, niin tehdään niistä sitten niitä vartaita. We can make into Sieltä tulee skewers. pullat. Mä tarvitsin tästä öljy. Laitetaan sillä All sopivasti sitä. Ei out. missään nimessä, jos teette sitten kotona tätä uppopaistamista, niin kannattaa sitten muistaa, että kansi lähellä tai joku, millä sen saa peitettyä, että jos se rasva leimahtaa. Ja sitten ei kannata käyttää mitään vanhoja rasvoja, koska jos on oikein vanha rasva, niin se voi lähteä matalisekin lämpötilaan, jos syttyä tulee. Vitsi, nää on hyvän näköisiä. Nää on kyllä vähän erinäköisiä kuin eilen, mutta Nice. on mun paremman näköisiä nää meidän. Eikö se oo? Ihan tosi hyviä. Niin. Tosi hyvältä näyttää. Don't they? It looks so good. Oh, Tehdään man. niitä eilisiä nyyttejä. Ajattelin, että se on vähän hankala muoto se, mikä meillä eilen oli siellä ravintolassa. Että se on Aika sellainen- super. Tehdään tämmönen easimpi. Joo. We'll make an Tällainen easier meidän one. näköinen, Empanadas. empanadas. Ja siinä on täyte tehty valmiiksi, missä on siis pinesiemen paahdettu. Ja sen jälkeen lisättiin sinne pannulle vähän rasvaa, Oh, chiliä, yummy. valkosipulia, suolapippuri, tosi paljon sitruunamehua, pinaatti. Such ja sitten fresh pyöräytettiin ingredients. kaikki yhteen. Näin, niin siinä on lopputulos. Se on aika hyvä. Ja ihan älyttömän hyvä. Tää menee tosiaan tuohon rasvaan, niin mitä vähemmän siellä nestettä, niin sen Onko tää parempi. liian paksu vielä? Oh, Hyvä yeah, on. less Se pitäisi liquid the lähteä. better. Ja sitähän nyt saa olla sillain siinä täytettä. Sinne sitten riittäisi syötävää. Yeah. Dumpling. Yeah. Dumpling. Niin on. Sitten ihan tuosta reunasta vaan tuolla. Tehdään nätiksi.
Pinaattipiiraat valmistetaan uppapaistettuna. Tässä kannattaa olla varovainen, kun niitä laittaa, koska siellä on vettä aika paljon siinä täytteessä. So it might explode. A little more excitement. Tässä on pieni jännitysmomentti. She's like, really? Ehkä sun kannattaa olla vähän kauempana tästä. She's like, I'm fine. See that look? She's like, I'm fine. The little side eye. She's like, Ja mä päätin vielä esivalmistella vartaat. Tässä lopputaikina siitä, kun tehtiin Tarja is äsken such a good kippeä, mom. niin nyt tähän She keppeen. is. Eli nämä vartaat. Meille alkoi tulla jo hieman kiire. Kaikki viimeiset silaukset piti vielä ehtiä ennen kuin vieraat saapuvat. Tällainen ruoka, missä on monta eri osiota, on hiukan työläs kokata. Etenkin, jos yksin joutuu tekemään. Mutta Yes. näistä on sen That's sijaan for sure. aivan ihanaa nauttia pitkää iltaa ystävien kanssa. Your Oli guests will tosi feel kiva the kokkailla love. tänään Tarjan ja Naomin kanssa. Ja toivotaan tietysti, että ystäväporukalle maistuu myös. Oh, here we go. Oh, a buzzing gate. That's cool. She's so into that, eh? Oi, wow, upean näköisiä naisia. Moi, wow. Moro. Oi, moroseni. Oh, wow. Se on mieletöntä nähdä teitä täällä. Tervetuloa. Täällä on meidän chef Hans Välimäki. Tässä on aurinkorannikon voimaviisikko ja hyvät ystävykset. Nämä naiset Power ovat sellaisia quintet. uratykkejä kaikki, että yhteisiä hetkiä on harvassa. Yeah. Tuntuu tosi kivalta, Well- että saa well tarjota said there. tällaisen hetken. Tulitte, Kiitos. I like what he just said there. They're just like such career-driven women that these type of moments are hard for them to have. So, Yeah. like these powerful women need these moments like this. So, to be able to present all this amazing Absolutely. food for them and to be a part of this, I'm sure Hans is loving it. Absolutely. I want to get a good look at those ladies again. Yeah. Look at that them. shot. Exactly. There you go. To have all your friends come together when you're all so busy, to be able to make that happen. You do dress nice. You do have this Yeah. it is a What you a surround- real get together. It is. It is. You feel it, can't you? You can absolutely. She has water. She does. She's not Good, drinking. good eye. Good eye. She's not drinking. She's probably gonna know. Maybe, or she just doesn't drink, Yes. which is also Fine either okay. way. It's pretty. Sillä aikaa, kun naiset päivittävät kuulumisia, minä tutustun grilliin. Jokainen grilli ja keittiölaitto on yksilö ja Now they en get to koskaan grill. tehnyt sillä aikaisemmin töitä, niin se pikkasen jännittää, että miten se toimii, mutta lähdetään kokeilemaan. When you've never cooked on a grill, it's like any kitchen item. You get a little Rasvapuoli alaspäin tai nervous. nahkapuoli alaspäin. Fabric skin downward. Tässä pätee sama juttu kuin paistamisessa, eli aina se puoli alaspäin, mihin halutaan kauniimpi pinta. Ja mikä vaatii vähän enemmän kypsytystä. Okei. Nahat, rasvat muut, niin se aina sense. alassui siihen lämmönlähteeseen. Jumalation, tää ruoka rupeaa näyttää hyvältä. Gosh darn it. Leidit, kävisikö mitenkään pirtaanta tulisitte syömään? Nimittäin kohta alkaa niin sanotusti huttu jäähtyä. Kokit alkaa kuunnella. Get in. I like that. The food gets cold, the chefs heat up. So true. No niin. Don't let it go cold. Elikkäs täällä kysyttiin jo tämmöisiä käyttöohjeita. Niin tässä on niinku tyylivapaa, niin kuin nyt yleensä syödessä. Ja ei ole pakko ottaa tietenkään kaikkea. Itse tykkään kyllä ihan kasata sellaisia niin kuin, varsinkin niin kuin näistä tahnoista sellaisia kasoja ton pitoleivän päälle. Mikä me ollaan itse leivottu. Löytyy mutapaali. Oh, the Sitten löytyy hummus. hummus. Oh, look at vierestä. all the stuff they got. Sitten löytyy tabuli. Ja päälle lisättiin sitten granaattiomena siemeniä. Salad with Yummy. pomegranate Oikein hyvä. seeds. Vegeruoka jatkuu tähän asti, eli Patajer oli tämän piirakan nimi. Tämä oli tehty sellainen tosi hienoksi semmoiseksi niin kuin nyytiksi, mutta me tehtiin tästä nyt sitten Se alaa Turunen. Turunen empanadas. Mutta idea on sama. Ja sitten meillä on täällä kibbe. Eli siinä on lampaanjauheliha, mikä on maustettu aika tanakasti. Spicy Yummy. lemon Sisällä on meat sitten with noita kinda. pinjensiemeniä. Yum. Mutta ei muuta kuin Just dig in. Voi, kiitos. Tyyli on todellakin vapaa. Nämä maut sopii kaikki keskenään yhteen ja ruoka on samalla todella maukasta, mutta myös ihanan mutkatonta.
Jaettavaa, I love it. kippailtavaa, Good and täydellistä wonderfully straightforward. illanviettoruokaa. Yeah. Nothing like dipping with your friends. Aivan ihania. Ihan mahtavaa katsoa, kun superchef tekee töitä. Se on taidetta. Taidetta. Ihan sairaan. I wonder which one Jos tuli is vetäneeksi Maria. ähkyti vahingossa alkupaloista, Was? I don't even grillin know if one tuoksu of them kyllä pitää was. huolen siitä, true. että tilaa löytyy vielä päälle. Ja vartaassa. Tällaisen vartaan kanssa maistuu todella hyvin esimerkiksi paahdetut kasvikset, kuten perunat, tomaatti, sipuli ja niin edelleen. Mielikuvitusta käyttäen. Ihan With all this amazing food, no wonder you gotta be running and having a personal trainer. Yeah, no kidding. Tää kanakin on niin. Mä sain kunnian olla Tarjan vieraana toistamiseen. Ja toivottavasti No ei kidding, that myöskään is ole an viimeinen honor. kerta. Oli kiva löytää Espanjasta näin monipuolinen makumatka. Nimittäin perinteisten espanjalaisherkkujen jälkeen päästiin suoraan Välimeren toiselle laidalle. Nyt on jäljellä enää jälkkäri. No niin, puhuttiin sitten terveellisestä. Nyt tulee tämmönen Mango. terveellinen Healthy jälkkäri. dessert. Mä oon joskus saanut kunnian reissata Japanissa, niin siellä tulee yleensä Yeah. jälkkäriksi hedelmä. Yeah, that's true. Ei mitään muuta. Ja se johtuu siitä, että sit kun vatsat ääni, niin haluaa jotain Something raikasta. fresh. Hei, Oh. oli tosi kiva, Probably että tulitte. like Tosi kiva grilled. saada olla täällä vieraana. Ja Was that? I mahtavaa, think it's että like grilled Eväs too, maistuu. like a little cooked. Lisää ei pysty. Yeah. Se oli ihan Release the flavors more. Yeah. Parempaa mitä ei. Parempaa. So good. se on kiva kuulla. Meikä lähtee Helsinkiin. Going back to Helsinki. Wow. Moikka. Moi. Kiitos. Yeah, no kidding. Thank you, Hans. Yeah, wow. Ja ohjelmassa esiintyneet reseptithän löytyy And you can find all the recipes. Hansin matkassa. Look at that. Nice, that's so The chickpea cool. recipe. We got a recipe. We didn't have the right notes. Naomi, they had her in the credits. This was amazing. Oh, wow. Wow. All right, y'all. That was a great time. Something different too. That was so much fun. Wasn't it? Like, oh my gosh. Petra, thank you so much for this. We wouldn't know how to even find something like this because we're always asking, like, we want to do more stuff than interviews or just concerts and stuff. And we didn't think to, Yeah. like, there's a cooking show with her where this guy finds all these Finnish icons and goes and finds wherever they are and brings the culture together to let them, because it is so important to be able to make a meal for when your friends come over to have these moments. It's not always about going out to these restaurants, even though they're amazing too. You can't say they're not. But to see even who Taria surrounds herself with and just these powerful, because you could just feel their presence, that they knew what was going on. And it's like, well, no wonder she's surrounding herself with these type of people. And you can see the benefits of what happens when you surround yourself with this type of influence around you. And to see Naomi's like charisma already, and just that fire that she no fear, and just every quality that you want for a superstar to be. Such amazing influences from not only having Taria as a mother, but all of Taria's friends to be able to Exactly. have that as your circle of female, what's the word I'm looking for? Female influence, or It's a special. There was a specific word I was looking for, and now it's gone. Role models. role models. Okay, yeah, that To makes sense, have of course. those style of role models Oh, around you wow. growing up, especially as a girl growing up in like all over the place, where she's been moving flying her whole around, life. flying her whole life. Yeah. You know, even when mom goes away to work and stuff like that, Yeah. to also have these other female No role kidding. models around. Who she stays with, Who probably. like, sometimes, or like you know how, I don't know if this is actually a thing that they do in Finland or in Spain or other places, but like my best friend, her kids call me auntie, right? Yeah, of course. So like, yeah. if there's that kind of a Family relationship, that family vibe with Yes. these role models and these powerful women. I'm sure it And is. so it's so cool, even that yes, this was a cooking show with Tarja, but it was a cooking So show much with more. Tarja and Naomi, and Yeah. like showing this like really good family vibe of everyone coming together. It's like the big Finnish family too. Totally. And Yep. and global family, because he's a Finnish
chef Yeah. who is going around and finding everyone from Finland. So it's not like it, or just everyone in general, but very often, at least in North America, you often have, you know, if an artist or a superstar, someone moves from one country to another, it's like, Yeah. oh, you traitor, you left. Right, totally. That happens a lot, especially between Canada and the USA. North America for us, yeah. With North America, Yeah. where it's like, oh, well, now you live in New York, so bye, Totally. type of idea. And but that's not how it is, because it is still such a community over there. It is. So Yeah. it's really cool to see in this positive light that you don't always get when you're living elsewhere and only get the media from elsewhere. This was one of the best interview Yes. cooking show blends that I've ever seen. Yeah. Like, because it really was the most unique thing, and you can do that when you have the ability to go and see these persons like Absolutely. live, and then you actually get to like show her to the markets, and she gets to show you her food that she loves. I love traveling so much, and it's to eat the food from different cultures is one of the best things too. When people come to Calgary, we have so many food places we want to show them, and what inspires us to get up there and keep working, right? And Absolutely. this was just such a fun time, and obviously seeing Naomi in her glory, that was just really cool too, because we know just how much she's growing into her own person as well. Absolutely. And I wonder where Marcelo was here, but it was, Yeah, we I'd never like get to see- he's camera shy too, I know, and he's got enough things going on, but I know sometimes I would love to see a video where they're kind of connecting sometimes Yeah, too. where you could even see their relationship and their Yeah. family bond together, because we've only really seen Marcelo once. Yeah. And it was very like snippety, right? It was like, I'm pretty sure it was the end of an era documentary Yeah. when they're about to leave. So we it didn't wasn't see the best vibes, interactions. you know, that was going on. So Yeah. like we really want to see this, like, you know, current day where everyone's at, see Mm-hmm. this family that's come together, because this is a superpower family. Oh my God, yes. Like this is a super totally. family that is You just like, feel it when you see them. Yeah. And that also is just admiration to them making correct choices, because it's not even like they're super, Absolutely. they just have made smart choices, and that alone Absolutely. lets you shine as an example. And thank you guys so much for being here Mm-hmm. and spending this time with us, Winter Storm and Chronicans. If you've never seen this as well, and maybe there's some other amazing people that Hans does this with, maybe we should go see that. Absolutely. If there's more videos with Taria where she's doing kind of random different things like that than just singing, we'd love to see the other side of her, and I know you all do too, and we will do anything, as you all know. So I hope you had a good time, y'all. We are now exiting the rabbit hole though, folks. Thank you so much, Petra, for bringing this Hans and Taria video down the video. This was down the video. the rabbit hole. This was phenomenal. It was a fantastic interview. It was a fantastic cooking show. It was a great introduction to friends and family and how it all connects together. And I would love to see more from Hans as well. Definitely and what support he him. has to do. And if you haven't seen this before, definitely head over to Hans' channel and go support him as well, because what he is doing is fantastic. He's bringing out the soul chimes within these artists and bringing us to them in a more intimate way. So again, thank you, Taria, for bringing this down the rabbit hole. I am beyond hungry now, and I have these things just been staring at me since we've been doing this, and it's not fresh food, and I feel guilty. So we're gonna go have some good dinner now. We love you all. God bless y'all. Peace and love. Take care. Bye for now. Don't forget to like, comment, and subscribe for more Enter the Chronicness. Special thanks to all of our YouTube, Patreon, and Buy Me a Coffee members. Thank you for all of your support. Thank you all so much for making it all the way to the end of the video. If you had a good time and you are new to the channel and you don't want to miss the next one, here is a very easy way that you can make it to our next one by hitting the subscribe button. If you liked what you heard on this video and you want to support this artist, then an easy way to do that is going right here. And I think we have a really good video for you right here that we think you will enjoy. Thank you all so much. See you next time.